niin se soitti mulle ja sanoi, että tota, meillä olisi tämä paikka auki, että tota, haluaisitko tulla tänne? Täällä olisi tämmöinen sales assistant. No joo, voin mä lähteä. Ja sitten mä muutin Lontooseen ja mulla oli sitten siellä työpaikka. Ja mä olin 6 vuotta siellä. Ne alkoi sitten niinku katsoa sitä touhua, että eihän noi tuota niinku tarpeeksi rahaa. Ja toimari käveli sinne ja sanoi, että tyypit pihalle. Sitten mä olin tyhjän päällä. Ihmiset ihmettivät, mitä mä teen. Sitten mä päätin vaan jättää kaiken. Tämä oli nyt niinku tässä. Mulla oli ihan tosi vaikeeta se aika silloin. Se oli semmoinen niinku olemassaolon niinku semmoinen jonkinnäköinen niinku kamppailu, että onko mä oikeasti enää olemassa. Enhän mä enää mitään. Et mulla oli semmoinen olo, että enhän mä enää mitään. Ei mulla enää mitään mun nimen perässä. Mulla ei mitään titteliä enää. Niinku, että... Ja sitten mä ajattelin, että onko mä sen muka se titteli. Onko mä muka se työpersona. Kunnes mä sitten niinku tämän kaiken prosessin kautta tajusin, että eihän se ole se, mitä mä oon. Että mä oon jotain ihan muuta. Mun tytär ehdotti, että tee siitä äiti merenneito. Mä sanoin, että no minäpä teen sitä merenneidon. Mutta eipä siitä sitten tullut merenneito. Mä lähden vaan tekemään, mitä niinku käteen sattuu. Ja se on vähän silleen, kun me puhuttiin siitä lalobasta, että se tietää kerätä ne luut ja laittaa asettelee ne ja laulaa sen henkiin semmoisella laululla, niin jotenkin musta tuntuu, että tämä menetelmä, miten mäkin näitä työstän, niin on vähän vastaavanlainen, että tietyt tavarat, kun mä oon niinku haalinut, niin sitten mulla tulee semmoinen tunne, että nyt mulla on ne ainekset seuraavaan työhön, että mä en vielä tiedä, mikä se on, mutta mulla on nyt tarpeeksi tiettyjä semmoisia mielenkiintoisia esineitä, mitkä niinku haluaa tulla yhteen. Tämä on mulle vielä vähän mysteerit, mikä tämä on, mutta mulle tulee mieleen joku semmoinen afrikkalainen, joku vähän semmoinen voodoo-meininki, semmoinen. Tällä ei ole niinku nimeä, koska ei ole vielä kertonut mulle, mikä tyyppi tämä on. Anarkia hallitsee jokaisen ihmisen elämää kohtalon avulla. Ja tyypillisesti se on kuvattu pitävän niinku värttinää kädessä ja edustaa maailmankaikkeuden alkua yhdessä ajanjumalan Kronoksen kanssa. Ja värttinä voidaan nähdä ikään kuin maailman pylväänä, Axis Mundi, jonka ympäri maailma pyörii ja kiertää, ja jonka kautta on myös pääsy toiseen maailmaan. Niin, sitten kun mä aloin niin kun katselemaan näitä yksityiskohtia tässä työssä, niin mä ajattelin, että mä muistan, kun mä laitoin näitä päitä tähän, ja mä ajattelin, että ei tässä ole mitään järkeä, tämä on ihan päätöntä touhu, että miksi mun pitää nämä päät tänne änkeä. Ja sitten kun tässä puhuttiin just niinku siitä, että seireenit lauloivat läpi ajan verkon, jota Ananke kutoi. Tässä pitää niinku tavallaan luovuttaa semmoinen kontrolli, että sä et voi kontrolloida niin kuin kaikkea, kun ei elämässäkään pysty kaikkea kontrolloimaan, niin tässä jotenkin niin kuin se korostuu, että sun pitää tavallaan päästää siitä liiallisesta kontrollista irti. Tätä ei tarvitse tehdä niin kuin silleen vakavissaan, että sitten se ehkä vakavuus tulee sen jälkeen tavallaan, jos se nyt on vakavaa, että sä löydät sille jonkun merkityksen myytistä. Mä huomaan, että mä voin olla joskus tosi väsynyt tuossa, aivan lopen uupunut. Sitten kun mä istun tähän jakkaralle, niin sitten mä huomaan, että mä oon taas ihan virkeä, kun mä alan tekemään, että se niinku tuo semmoista voimaa ja sitä innostuu. Se on taas yhtäkkiä ihan hereillä ja valppaana ja innostunut. Ja... Mä tunsin, että joku semmoinen henki kävi, että joku kävi siinä huoneessa ja sitten meni pari yötä ja sitten se tuli uudestaan ja se näyttäytyi. Että se oli semmoinen vanha mies, millä oli semmoinen jännä hattu päässä ja se oli siinä nurkassa tälleen näin selin. Ja se vaan kyhjötti ja sitten mä huusin sieltä, että lähde pois, kun mua vähän pelotti, että mikä tämä juttu oli. Ja sitten mä oikein uskaltanut edes Teralle sanoa, että tällainen juttu tapahtui, kun mä katsoin sitten vanhoja valokuvia. Mä oon, ei ole totta, että toi oli se tyyppi. Mä kysyin Tero, että kuka tämä on. No se on hänen niinku iso isänsä.